Vamos tomar porra aqui, bicho, pra não ficar mais cheio. Onko mitään hankaluutta? Ei oo varmaan alle olla sutimaa. No eipä tuu. Niin on niin pieni vaan. Semmosia pieniä isekkuita kuin ääni. Sitten kun pääsee liian pitkäksi, niin sitten ei oo seivottavissa tilanne enää. Nyt tuota alhaalta tää näyttää niin jyrkältä. Niin, no, mäkin rupesin nyt ajattelemaan, että ei mitään järkeä. Mä vittasin täältä, että 23 astetta aika kautta. Kuvasin sieltä sivusuunnasta, mutta katsoin sitten. Eihän me jumala katsoin, että ihan oikeasti pistävän mennä alas sitä tälle ekalla kerralla. Se usein se on pakko aina mennä kaikki vähän. Käydäänkö ajamalla kiertämässä tuolta toista kautta tänne? Ei tarvitse kantaa. Tää on hidon huono menemään tää, just kun tää on tää. Tää raapii niin paljon aikaisemmin, jarrutus se vähän vielä tähän pohjaan. Se on hankala. Ei se kyllä niin ole, vaikka sillä ei pysty. Tolleen, siis käy niin saatana helposti. Ensin suta, sitten osu keulaan. Tehän tässä oikein päälle. Tehän meillä kierretäänkö? Kierretään tuolta tuosta kautta ja tullaan meidän alalaita. Siitä videolta, mä en tiedä näetkään videossa, mä ajoin sen alas, mutta tulet näkemään, niin mä sen on mennyt alas, eikä siinä ollut ongelma vielä, mutta pelottaa sen. Tulee ihan viereen, jos tulee lauta vieriin alaspäin. Sä otit musta mallia liikaa, kun sä oot nähnyt sen videon. Se on tismalleen tokoa. Mitä sulle käydä? Moi, soitit. Mitä löytyy? Hyvä. Mä oon Niko ja Niko. Miten Vakio GTS, niin se, mitä siinä kävisi katsomaan? Raapin keula vaan maahan, pitäisi olla ennen jotain. Varo muut tippuu, tää auto lähtee vieri alaspäin, ihan varmaan kun mä hyppään tässä.
aika vahva oppia, tää on tosi ihan. Ei joku maks 8 milliä tyhjää hiekan ja ton kärjen välissä. Ei pysä. Ei se 25 ohka, ei sillä ohkan merkitse, se oli oma vaan, et ite antoi liikaa sille, niin se ei sit vaan loppu voimaa. Se ohjaa varmaan savua jossain vaiheessa 10 kertaa peräkkäin, että sitä vetää. Kyllä. Nyt meni huippulämmö, kun tässä onkin niinku, jos missä pystyy vääntöä testaamaan, niin tämä on harjoittelu. Mä luulen, että Jamin GTA, sekin voi olla tässä aika tiukoilla. Ihan varmaa. Jatketaanko matkaa johti muualle päin? Mennäänkö tonne päin? Mennään sinne päin, ettei sopi mitään. Oikein, se oli tässä saatu. Nyt ihan varmasti sutas rengas, eikä osunut keulaan edes maahan. Mä oon vielä päässyt loppuun asti. Ai saatan, nyt en etene enää, kun mä oon kivessä kiinni. Mä peruutan. Paha kivi kohta, mä olin kyllä päässyt tänne. Tää ei enää ole yrkin millään, mutta ei päässyt, niin ei päässyt. Ja kyllä tää käsikin pituttaa vähän. Täällä on kiva asfaltti, vaan on pitkä alamäki, mutta pääsee mukavasti takaisin tuonne kylille.
se on. Mennään silti täältä nyt. Mä sain, mä olin kattomaan 4 metriä oman makuuni liikaa, mutta mahdutaan yleiskohtaan. Aika pitkottaa paikkaa. Huippunopeus, mitä mä oon ajanut tällä lailla, se on tällä hetkellä. On vaikea mennä alasti tästä tuosta. Tää on niin matala. Kyllähän tää jätti tonne. Tähän tietenkin. Kyllä. No, tää on vähän tämmönen yhden spray-porukan aikaa saada tää koko paikka, ja tässä on tuo seinä, mitä se on hieman maalannut. Lähetäänkö mä maastuu paikoille? Jos haluat tehdä joku, tee joku temppu, mä kuvaan video. Ja jos mä en pääse, niin mä saatan aina säärilleen niin noissa kohdissa. Mä laudan ja sit sattuu. Olen nössö. Niin olen minä. Tää on jotain... Niin miten pititään? Tää on sinne peruuta sit takaisin suoraan. Mä ei siinä oo mitään ongelmaa. Thank you.
No sehän ei menny, näytti että menee ihan varmasti. Joo, vie Kimmo. Jos mulla on säärisuoja tai ne toiset housut, niin ei mitään, mä yrittäisin. Mä oon mennyt kyllä siellä GT-llä tolleen. Motiolla. Mutta on myös muutama yritys on ollut, että se ei ole meillä. Semmelin smoothies. Thank you.